yleisö. Aloitellaan vähitellen tätä tilaisuutta. Voidaan istua paikalle ja hyvin maantaan tänne penkkeihin. Ja nyt tosiaan on sovittu, että jos tarvitaan tilaisuuden puheenjohtajana, tässä nyt vähän johdattelen asioita ja kertaan, miten tässä edetään ja koordinoin näitä liikkumisia. Tervetuloa nyt kaikki esille tähän seminaariin, energiaprojektin loppuseminaariin. Mä kertaan vähän tätä ohjelmaa tässä hyvin lyhyesti alussa. Tässä aloitetaan, ja tässä on ensin 4 esitystä avauksen jälkeen. Sitten kello 10.55 meillä on tietoiskuja tässä, ja siinä käydään läpi näitä muutamia tiettyjä tekniikoita, mitä voidaan sitten myöskin keskustella ja tehdä kysymyksiä näiden esitysten aikana. Ja tietysti kaikkien esitysten aikana on hyvä, mä ajattelen niin, että esityksen kuluessa voi myöskin keskeyttää ja saada niin aito keskustelu aikaan tässä tilaisuuden kuluessa. Mutta kuitenkin pidetään kiinni tästä aikataulusta ja meillä on tämä kellonaika 4.50 ja kello 15.00, niin me ei kovin paljon siitä voida poiketa, että tänne tulee lisää muita tilaisuuksia ja lisää väkeä, että yritetään pitää kiinni tästä aikataulusta. Ja sitten lounas alkaa kello 12 ja siinä lounaan aikana voidaan sitten tutustua, täällä on meillä takana näitä pöytiä, niin muutamaan yritykseen ja keskustelu on aina hyvin tärkeä näissä seminaareissa ja toivon tätä niin kuin verkostoitumista ja tämmöistä yhteisiä näkemyksiä löytyy aina keskustelun kuluessa, että sen vuoksi meillä on tunti 10 minuuttia tämä lounastauko. Ja sitten lisäksi tässä lounastauon aikana voidaan tutustua näihin 2 autoon. Meillä on täällä näytteillä sähköauto ja kaasuauto. Ja ne on tuossa tämän salin vieressä tuossa seuraavassa ovesta pääsee ulos, niin siellä voidaan niitä testata, jopa ajaa, ainakin sähköautoa voidaan ajaa, luultavasti myöskin kaasuautoa. Ehkä, mutta ainakin testikään niin kysymyksiä voi Kurt Stenvall siinä sitten paikalla vastailussa näihin kysymyksiin siellä lisäksi. Ja sitten tuo paneelikeskustelu on iltapäivällä ja käydään se asia sitten erikseen läpi, kun sen aika tulee, niin katsotaan miten siinä edetä. Ja näillä sanoilla haluan nyt avata tämän seminaarin ja niin ensimmäinen avauspuheenvuoro meille tulee pitämään Pekka Feura. Ole hyvä. Joo, kiitos tästä. Pysytään aikataulussa, niin mahdollisimman lyhyt. Mä haluan ottaa esille 3 asiaa. Ensimmäinen asia on sellainen, että me liikutellaan tänään, me kosketellaan ja liikutellaan todella suuria asioita, suurta kokonaisuutta. Me puhutaan energiasta ja voisi sanoa näin, että tämä koko energiasektori on tietyllä tavalla niin murroksen kynnyksellä. Ja se murros koskettaa jokaista ihmistä, tavallisesta kuluttajasta, energiatuottajaa, raaka-ainetuottajaa. Se on aivan erityisesti maaseudun asia, mutta se koskettaa myöskin kaupunkilaisia. Tämän perusteella ei pitäisi olla motivaatiovaikeuksia suuntautua näihin aiheisiin. Me ollaan tätä aihetta paljon kehitelty ja tutkittu yliopistolla. Tiedetään siitä paljon. Ja tämä Energiakylä-hanke, jota täällä nyt tavallaan juhlistetaan, niin mehän saatiin semmoinen aika vankka huomionosoitus. Se palkittiin noin 15 000 hankkeen joukosta kehittämishankkeesta parhaana koko ohjelmakaudella maaseudun kehittämisohjelmassa. Että ei huono. No se toinen asia, jonka haluaisin ottaa esille, on se, että me todella tiedetään jo paljon näistä asioista. Mehän puhutaan uusiutuvasta energiasta ja sen hyödyntämisestä. Me tiedetään, että Suomi voisi kevyesti olla omavarainen suomalaisella uusiutuvalla energialla. Ja tämä on taivahan tosi, tämä ei ole enää mielipidekysymys, sitä moni epäilee, mutta meillä on siitä selkeät näytöt. Me tiedetään se myöskin kansainvälisestä kirjallisuudesta.
Me tiedetään myöskin, että se rahallinen arvo on aivan hulvaton. Se on erityisesti maaseudulle suuri asia. Jos rahat pyritään pitämään maaseudulla, niin se on todella suuri asia maaseudun elinkelpoisuuden kannalta. Me tiedetään myöskin, että tämä muutos ei tapahdu, niin kuin mä tapaan sanoa, se ei tapahdu yön yli eikä varsinkaan nukkumalla. Se on aktiivista toimintaa ja sen eteen pitää tehdä kovaa duunia. Sitä me ollaan tekemässä ja mä uskon, että tänä päivänä myöskin kuullaan tähän liittyviä näkemyksiä todella paljon. No se kolmas asia on juuri se, että tässä pitää päästä käytännössä eteenpäin. Eräs vähän minun näköinen historiasta tuttu filosofia, poliitikko kauan sitten niin sanoi, että nyt on teoriat tutkittu ja filosofiat kirjoitettu, että nyt lähdetään tekemään. Hän puhui silloin vallankumouksesta vähän huonommassa ehkä asiayhteydessä kuin nyt, mutta mä puhun nyt tästä energia-alan vallankumouksesta, että se meidän pitää aloittaa tässä ja nyt. Ja tänään toivottavasti kuullaan tähän niin hyviä näkemyksiä ja hyviä esityksiä. Ja omasta puolestani toivotan teitä kaikki tervetulleeksi ja pidetään hyvä seminaaripäivä. Kiitos. No joo, ensimmäinen seuraavan puheen meillä on sitten kansanedustaja Janne Sandro. Oikein hyvää huomenta minunkin puolesta. Ääni on sillä tavalla sopivasti rosoisen karhea näin aamusta, mutta tähän ei liity mitään ihan ikäviä syitä muuta kuin siltä osin, että flunssa on vähän päällä, mutta uskoisin, että eiköhän tässä päästä näistä energia-asioista kyllä sitten keskustelemaan ja toivon mukaan pystyn herättämään myös sitten ajatuksia, että missä valtakunnan politiikassa ja ehkä paikallisestikin sitten näissä energia-asioissa mennään. Tässä on aika mielenkiintoinen tämä ajatusprojektilla kylien kehittäminen kohti energiaomavaraisuutta. Mieleen tämmöinen vähän kuin kriisiajan näkökulma, että siellä sitten Pohjalaiskylä, vaikka Kitinoja pitää puoliaan sitten tilanteessa kuin tilanteessa ja valo palaa ja lämpö toimii kaikissa olosuhteissa. Eli varmastikin semmoinen hyvä virkistävä näkökulma, miten kylissä voidaan sitten olla ja elää ja tuottaa oma energia. Tosiaan muutama sana ehkä vähän taustoista, eli siis olen nyt ensimmäisen kauden kansanedustaja ja eduskunnassa toiminut maa- ja metsätalousvaliokunnassa, liikenne- ja viestintävaliokunnassa. Kokoomuksessa on myös sitten puolueen varapuheenjohtajana ja on tietyllä tavalla sellaista roolitusta näihin toimenkuviin liittyvissä asioissa, että aika paljon maa- ja metsätalouteen ja energiaan liittyviä kysymyksiä on tietyllä tavalla ohjastettu meikäläisen vastuulle. Muutamalla sanalla tarkastelisin tämän syksyn eduskuntatyötä. Meillä on ollut oikeastaan energialukukausi. Alustaja tuossa äsken totesi, että nyt tekemään. Se oli mielestäni oikein hyvin tiivistetty se, mitä koko Suomi tarvitsee tällä hetkellä. Puheita on pidetty tavallaan visioiden tasolla kohtuullisen riittävästi ja nyt pitää tehdä niitä asioita, joilla Suomi saadaan nousuun ja biotalous on ehdottomasti yksi elementti, jolla sitä tullaan jatkossa tekemään. No jos ajatellaan Suomen energiaomavaraisuutta, lähden nyt vaikka tässä varmasti päädytään sitten tämän päivän aikana sinne Kitinojan kyläänkin, niin lähdetään valtakunnallisesta näkökulmasta ja kun ajatellaan, mitä se energiaomavaraisuus Suomelle tarkoittaa käytännössä, niin se tarkoittaa kymmeniä tuhansia uusia työpaikkoja, sitä,
että raha jää näppärästi pyörimään meidän omaan kansantalouteen. Tuonti vähenee tällä hetkellä, taitaa olla niin, että se kokonaispotti, mitä ulkomailta tuodaan, niin on 86 miljardia euroa. 86 miljardia, ja jos me voidaan tehdä oikeita ratkaisuja, niin tämmöisellä kasvupanostuksella suomalaisen elinkeinoelämään niin todella ratkaisevia merkityksiä. No muutama asia, mitä on tehty. Eli oikeastaan viimeisin iso ratkaisu oli ydinvoiman osalta Fennovoiman täydennyslupahakemuksen hyväksyminen. Kysymys oli siis siitä, että meidän täytyy tässä tilanteessa, kun Fennovoiman toimittaja vaihtuu, koko luokka vaihtuu, niin eduskunnan täytyy sitten käydä tämä täydentävä osa läpi. Ja siltä osin se tuli vähän makuasia, että puhutaanko uudesta luvasta vai täydentämisluvasta. Me, jotka olimme tämän täydennysluvan kannalla, niin puhutaan nimenomaan tästä lähtökohdasta. Tämä menee ehkä vähän akateemiseen harrasteluun, mutta näin se kuitenkin oli. Toinen ydinvoimaan liittyvä kysymys oli sitten TVO, jolla, niin kuin tiedetään, niin on ollut Eurajoella harvinaisia vaikeuksia tämän TVO-3 rakentamisessa. Siellä on toimittajan toimitus on viivästynyt kohtuullisen reilusti ja siltä osin TVO haki jatkoaikaa. No, valtiovallalla oli sellainen ajatus, että pitäisi olla kuitenkin sen jatkoajan myöntämisessä joku näkymä sitten, että milloin se rakentaminen alkaa. Ja valitettavasti TVO ei kyennyt valtiovallan suuntaan antamaan aikataulua siitä, että milloin rakentaminen sitten oikeasti voitaisiin aloittaa. TVO on ollut hankalassa tilanteessa, siellä on muut aiheuttaneet nämä aikatauluhaasteet, mutta valtio lähti siitä lähtökohdasta, että ikään kuin lupaa ei pystytä niin sanotusti jemmaamaan kovin kauan aikaa, koska tiedetään, että Suomessa on myös mahdollista kyllä muidenkin toimijoiden sitten asian tiimoilta edetä. Näin ollen ydinvoiman rakentaminen Suomessa jatkuu. Olemme katsoneet, että Fennovoiman täydennyslupa on Suomen kokonaisedun mukaista. Ja jos tarkastellaan energiaomavaraisuutta, niin siitä lähtökohdasta on välttämätöntä rakentaa uutta ydinvoimaa. Meillä myös vanhimmat yksiköt, jotka löytyvät sitten Loviisasta, niin on siinä mallissa, että 2020-luvulla niitä täytyy ryhtyä sitten korvaamaan, ja se merkitsee sitä, että niitä rakentamislupia ja päätöksiä täytyy myös todennäköisesti jatkaa seuraavalla hallituskaudella, riippuen nyt toki siitä, että ketkä sitten hallituksessa mukana ovat, mutta näkymä on sen kaltainen, että näistä lähtökohdista ja esimerkiksi tämän seminaarin ajatuslähtökohdasta, kun puhutaan energiaomavaraisuudesta, niin ollaan arvioitu, että ydinvoima on osa energiapalettia myös tulevaisuudessa. No, joka tapauksessa niin sanotusti nyt on tehty tässä asiassa, ja ymmärrän, että ydinvoima on sen tyyppinen asia, että se herättää monenlaisia näkemyksiä puolesta ja vastaan, ja sitten kun tähän Fennovoiman kysymykseen ehkä liittyy myös erilaisia kansainväliseen kriisiin liittyviä asioita, niin siinä tuli vaikeuskerrointa kyllä lisää, pakko myöntää, mutta ratkaisut on nyt siltä osin tehty. No toinen asia, jossa on kanssa voisi sanoa, että valmista ainakin jollakin asteella jo saatu, liittyy hyvin vahvasti sitten biotalouteen, turpeeseen ja metsähakkeeseen. Nimittäin kun tämä hallitus aloitti 2011, siis nyt täytyy korjaa heti, siis Jyrki Kataisen hallitus aloitti 2011, niin silloin hallitusohjelmassa oli tämmöinen kaksijakoinen kirjaus esimerkiksi turpeen käytöstä, että turpeen käyttöä halutaan vähentää, mitä se nyt menikään, ja sitten toisaalta se ei saa tapahtua niin, että
kivihiilen osuus kasvaa, joka niin tavallaan, jos näin arvioidaan, niin sehän toinen lause kumosi toiseen. Mutta joka tapauksessa niin hallituskoalitio oli 2011, kun lähdettiin eteenpäin sen kaltainen, että turpeen tavallaan sellainen asenneilmasto turpeen käyttöä kohtaan niin oli kohtuullisen haastavaa. Ja siltä osin niin joudumme tekemään kohtuullisen määrän työtä, että ikään kuin semmoinen, käyttänyt termiä turpeen kunnianpalautus alkoi sitten tuossa kuitenkin suhteellisen nopeasti 2012 vuoden tiimoilta eteenpäin. Muun muassa kokoomuksen eduskuntaryhmässä, kun mietittiin näitä kasvun edellytyksiä, niin tehtiin muun muassa sellainen paperi tuossa 2012 vuoden lopulla kuin työturve ja talous, mielentävä otsikko. Ja siinä kirjattiin jo siis 2012 vuoden loppupuolella, että tilanne siinä maailmanmarkkina kohdassa, kun kivihiilen hinta oli romahtamassa, tuli nämä liuskekaasuratkaisut ja sitä kautta niin näytti, että näyttää aika kivihiilen mustalta se suomalaisen biotalouden tulevaisuus, niin sieltä jo ryhdyttiin sitten katsomaan, että mitä asioita voitaisiin sitten tehdä, jotta kotimaiset polttoaineet saisivat kilpailukykynsä takaisin. No, niin kuin tiedetään, niin hallituskoalitio oli aika laaja ja ei se nyt mikään salaisuus ole, että en tiedä onko täällä toimittajia paikalla, mutta kyllähän ne ääripäät tässä keskustelussa oli käyttänyt tämmöistä termiä, että kokoomuksen maataloussiipi ja vihreät, niin kyllähän ne hallituksen sisällä näkivät näihin liittyvät asiat ihan eri tavalla. Tämä johti siihen, että kun sitten ryhdyttiin hakemaan niitä keinoja, niin näin kokoomus näki välttämättömäksi, että tässä tilanteessa niin täytyy lähteä ottamaan käännössä kohti 2012 vuoden tasoa turpeen verotuksen osalta. Ja samalla kun tämä kiikkulautaperiaate, niin myös metsähankkeelle olisi sitten tulossa tuen nostoa. No se vaati kyllä sen, että hallituksessa tapahtui sitten muutoksia, eli nyt on syksyllä laitettu nelimetro päälle, niin kuin ollaan käytetty, eli tämä Jyrki Kataisen six-pack on vaihtunut sitten 4 puolueen rykmentiksi, ja kykenimme tekemään nyt sitten vaiheen 1, eli turpeen verotusta lasketaan 2015 vuoden alussa 4,9–3,4 euroon ja samassa suhteessa sitten metsähankkeen tukia nostetaan. Tämä on tarkoitettu sillä tavalla kaksivaiheiseksi, että samalla tehtiin periaatepäätös siitä, että turpeen verotus laskee 2016 vuoden alusta sitten sinne 2012 vuoden tasolle, joka tarkoittaa sitä, että tämä kilpailukyky sitten turpeen osalta suhteessa kivihiiliin alkaisi olla aika kohtuullisen mallilla. No, metsähakkeen osalta tilanne onkin vähän sitten kimurantimpi sillä tavalla, että nyt samaan aikaan ollaan tietysti tavattoman iloisia siitä, että meillä investoidaan sekä energiateollisuuteen että metsäteollisuuteen. Ja tässä on nyt itse asiassa tällä hetkellä käynnissä keskustelu siitä, että miten se hakkeen tuki kohdennetaan sitten siinä 2016 vuoden alusta eteenpäin. Eli tämä 2015 menee ihan vielä tällä vanhalla kiikkulautaperiaatteella nämä tarkennukset, mitä nyt on tehty, mutta sitten 2016 vuoden alusta niin kiistelyhän oikeastaan liittyy siihen rankapuun kohtaan, eli tavallaan selluteollisuus ja energiateollisuus tarvitsee molemmat tiettyä kohtaa puusta, niin kuin hyvin tiedetään, ja nyt arvioidaan sitten sitä, että mikä se puun saatavuus sitten tulevaisuudessa on. Oma näkemys on se, että mikä on hyvin yleinen käsitys, ja uskon, että täällä on kaikki samaa mieltä, että suomalaiset metsät kasvaa enemmän kuin niitä ehditään hyödyntämään, ja siltä osin niin puuta riittää Suomessa kyllä moneen eri tarkoitukseen. Tämä tarkoittaa sitä, että sitä riittää kyllä sekä energiateollisuudelle että metsäteollisuudelle.
On toisaalta arvostettavaa ja kunnioitettavaa, että metsäteollisuudella on miljardin investointeja ja he ovat totta kai huolissaan siitä, että riittääkö sitten kasvavaa sellutuotantoa puuta, mutta myös energiateollisuuden näkökulma on huomioitava. Se ei oikein pelkästään riitä, että poltetaan latvuksia ja kantoja. Me oikeastaan sain tuolla paikalliselta energiayhtiöltä hyvän koulutuksen, että esimerkiksi tällä Pohjanmaan alueella käytännössä kaikki hakkeeksi kelpaavaa on tietyllä tavalla, jos puhutaan latvuksista ja kannoista ja näin päin pois, ne on oikeastaan käytössä. Eli se kannattavuus näiden investointien osalta, jota on esimerkiksi tehty Vaasaan, niin liittyy siihen, että voidaan käyttää myös sitten puun jämerämpiäkin osia. Eli käytännössä sitten sitä rankapuuta, jossa myös sitten selluteollisuudella on intressi. No joo, mutta niin kuin sanottu, niin olen iloinen siitä, että tässä voi vähän jopa luetella sellaisia asioita, että on niin sanotusti saatu jotain aikaa. Se on poliitikolle, kuulkaa, uskomattoman hieno hetki. Mutta muutama asia sitten vielä laajemminkin energiaomavaraisuudesta. Mä näen sen, että on tärkeää, että meillä on laaja, monipuolinen energia. Sillä tulee ydinvoimaa, vesivoimaa, turvetta, metsähaketta, niin edelleen. Ja nyt oikeastaan viimeisen muutaman vuoden aikana on tuulivoima noussut vahvasti esille. Minulla oli kunnia tässä olla muutama viikko sitten tuulivoimalla vihkiäisissä, eli konkreettisesti niitä aletaan nousemaan. Syöttötariffi on edullinen ja tällä hetkellä rakentaminen menee eteenpäin. Se, mikä kansantalouden näkökulmasta on myös sitten, jos puhutaan siitä, että olisi niin tavattoman hyvä asia, kun se raha pyörisi täällä meidän omassa kansantaloudessa, niin sen olen pannut merkille havaintona, että olisiko se tavattoman mukava asia, että ne myllytkin olisivat suomalaista tekoa. Ja tämä liittyy siihen, että tiedän, että Suomessa on muutamilla yhtiöillä ollut vahvoja suunnitelmia, että pystyisivät tämän laitoksen toimittamaan, mutta näyttää siltä, että kyllä niitä taitaa tuolta Hollannista aika paljon tulla. Ja jos ajatellaan kansantaloutta, niin olisi kyllä tavattoman järkevää, että se tuotanto näiden tekniikoiden osalta saataisiin käyntiin ja nämä yhtiöt pääsisivät hyödyntämään tätä tuulivoimabuumia. Tuulivoima vaikuttaa myös, vaikka se on totta kai pidetään hyvin ympäristöystävällisenä, niin kuvaavana esimerkkinä voisi sanoa, että eilen esimerkiksi kävi eduskunnassa Soinista lähetys, jolla on siis Soinin kunnan alueella on iso tuulivoimapuistohanke, ja siellä on nyt sitten sellainen ongelma, että kun siellä on ollut maakotkan pesä vuonna 1994, ja näyttäisi siltä, että kun siinä pitää olla tietty semmoinen varoalue sitten sen tuulivoimapuiston osalta, mutta kun tätä kotkaa ei ole nyt tavattu 20 vuoteen, että epäilys on, että se silloin 1994 siellä olisi ollut, mutta kun siitäkään ei ole aivan täysin varmoja, niin kyllähän meillä on suoraan sanottuna niin kohtuullisen runsaasti tämmöisiä itse rakennettuja esteitä kasvulle. Pienelle kunnalle tällä olisi suuri arvoinen merkitys kiinteistöverojen ynnä muiden kautta. No joo, pienet teot ja suuret teot ovat varmasti kaikki keskeisiä energiaomavaraisuuden kannalta, työllisyyden kannalta. Energian säästö on oikeastaan se sellainen yksi kokonaisuus, joka haluan tässä myös tuoda esille. Jos ajatellaan, no jokainenhan voi lähteä siitä lähtökohdasta, että mitä voi tehdä energiaomavaraisuuden parantamiseksi, on se, että kun lähtee huoneesta, niin sammuttaa valot ja valo on vielä, että kaikki muutkin huolehtii siitä, että energialaitteet ovat kiinni silloin, kun niitä ei tarvita ja huolehditaan niistä, että niiden tekniikka on kunnossa. Mutta jos ajatellaan energiaomavaraisuutta, ajatellaan Suomen kansantaloutta ja kokonaisetua, niin mitkä valtavat mahdollisuudet meillä on siis rakentaa uutta tekniikkaa energian säästön näkökulmasta.
Ja nyt kun ollaan Pohjanmaalla, niin tietysti ylpeänä on todettava, että me olemme suomalaisen energiaklusterin keskellä. Meillä on hienoja vientiyrityksiä, jotka rakentavat laitteita, jotka tähtäimessä on energiatehokkuuden parantaminen. Niitä löytyy Vaasan seudulta, niitä löytyy Härmänmaalta. Esimerkiksi voisi ajatella, mikä merkitys ikkunateollisuudella on energiatehokkuuden näkökulmasta. Tässä on yksi esimerkki mainitakseni. Ja kaiken kaikkiaan niin koko biotalous tulee tarjoamaan tulevaisuudessa Suomessa tosiaan kymmeniä tuhansia työpaikkoja. Se on, mikä on tavallaan valtiovallan mahdollisuudet edistää näitä asioita. Verotukselliset ratkaisut, lupaprosessien keventäminen, mutta oikeastaan tähän lopuksi voisin tiivistää tämän koko prosessin erään pohjalaisyrittäjän ajatuksiin, kun olin yritysvierailulla, niin kysyin, että mikä olisi sellainen asia konkreettisesti, mikä teidän yrityksen kannalta olisi kaikkein tärkeintä. Niin vastaus oli se, että pitkän mietinnän jälkeen, että yrittämisen vapaus, se, että ette nyt kovin paljon siellä Helsingin päässä laittaisi kapuloita rattaisiin, niin kyllä me täällä jaksetaan yrittää. Ja mun mielestä siihen se tiivistyy koko energiaomavaraisuuskin, annetaan mahdollisuus tälle koko energiapaletille. Näillä ajatuksilla niin toivotan teille oikein hyvää energiakyläpäivää ja energistä oloa meille kaikille. Kiitos. Kiitoksia. Sopiiko niin, että nyt Janne Sankala joutuu lähtemään tämän esityksen jälkeen pois, niin jos me saatiin 2 kysymystä nyt tässä, kun olet tässä paikalla, niin meidän aikataulu on vähän tiukka, mutta silti. Mielelläni vastaan tuohon kysymykseen. No joo, nyt niin otetaan niin sieltä kysymys, että Pekka käy. Vai kumman päin? Ei ole. No joo. Niin sellainen kysymys tuossa, että kun puhuit tuosta tästä, että näistä lainsäädännöistä ja säädöksistä niiden keventäminen, niin meillähän on aika paljon tällaisia, että EU on tietysti määräyksiä antaa, mutta me on hyviä keksiä omia niiden päätä, jotka on huomattavasti kauempana todellisuudessa. Tämä on aina vielä näitä saataisiin keventää säädöksiä. Se nimenomaan kotityöllisyyden puolesta. Tämä hallitushan on käynnistänyt tämmöisen byrokratian alkuun. Pitää paikkaansa, että meillä on myös rakennettu puhtaasti kansallisia esteitä kasvuun. Siis tässä ei oikeastaan muuta vaihtoehtoa kuin käydä läpi prosesseja. Hyvänä esimerkkinä voisin tässä nyt ottaa esimerkiksi turveluvituksen, jossa on nyt tarkoitus, siis ihan oikeasti tarkoitus ja tehty jo päätöksiä, että suot luokitellaan 0–5. Tämä tieto pitäisi olla sekä turpeen tuottajilla että aveilla. 0–2 luokan suot pitäisivät olla sellaisia soita ja ovat, joissa ei ole erityisiä luonnonarvoja ja niin edelleen. Ja 3–5 luokan suot on sitten sellaiset, että niissä niitä on. Ja nyt tässä lupaprosessi olisi tavallaan pelisäännöt selvät heti kättelyssä. Se turpeen tuottaja tietää, kun se lähtee hakemaan tätä lupaa, että nyt mä haen semmoiselle alueelle, että lupa heltiää. Ja sitten kun hän katsoo myös sitten karttaa, niin hän toteaa, että tämä aluekin on ollutkin nyt sellainen, että tänne ei kannata ruveta niin kuin taistelemaan. Eli pelisäännöt selväksi ja tätä kautta me saadaan varmasti sitten parannuksia aikaan. Yksi asia, mikä haluan myös sitten tuohon viitaten tuohon EU-lainsäädäntöön. Yksi asia, mistä on toisaalta täysin kansallinen yksimielisyys, mutta toisaalta pitää valolla, ettei tulla mistään porskuun kautta sisään mitään. Suomalainen metsäpolitiikka, siihen liittyvät asiat tulee pitää kansallisessa käsissä. Erilaisiin ilmastoratkaisuihin ja muihin liittyvissä asioissa, niin näin tässä edustajakokemuksella, että sieltä helposti tuodaan semmoisia
elementtejä, joilla voi olla vaikutusta suomalaisten metsien käyttöön. Ja se, että minkälaisia Suomessa metsät on, miten niitä käytetään, hoidetaan, niin nämä asiat ne on yllättävän niin hankalia ja ne kaikille tuolla Euroopan kentillä avautuu. Joo, kiitos. Ja seuraavaksi Pekka Peura. Joo, se on tosi hieno kuulla, että tosiaan tämä energiaomavaraisuusajatus, se tuntuu läpäisevän tämän poliittisen kentän ja se on meille tietysti hyvin tervetullut asia. Se on yksi asia, joka vähän särähtää. Mä en halua mennä siihen keskusteluun, onko ydinvoima hyvä vai huono, mutta se, että se rinnastetaan omavaraisuuteen, on ihan toinen asia, koska raaka-aine tulee ulkomailta, tekniikka tulee ulkomailta. Mä kysyisinkin, että onko hiilivoiman poltto ja bensan käyttö autoissa sillä perusteella, että se tapahtuu Suomen maaperällä, niin onko sekin sitten omavaraisuutta? Hyvä provosoiva kysymys. Siis lähtökohta, kun puhutaan energiaomavaraisuudesta ja siitä, että mitä Suomi tulevaisuudessa tarvitsee. Suomi tarvitsee lämpöä ja edullista sähköä kotitalouksille ja yrityksille. Ja tämän kokonaisedun näkökulmasta on nähty se, että Suomi ei kuitenkaan pärjää ilman ydinvoimaa. Ja nyt jos ajatellaan, että niin kuin mä sanoin, että kun meillä tuodaan miljardien eurojen edestä tuontisähköä, niin ydinvoiman rakentamisen kautta sillä on merkittäviä positiivisia vaikutuksia suomalaiseen talouteen. Ja vaikka kuinka vannon ja uskon biotalouden merkitykseen, niin se energian tarve, mikä meillä Suomessa on, niin se ei kokonaan tule kyllä tyydytettyä ihan lyhyellä aikavälillä näiden kotimaisten niin sanottujen biopolttoaineiden kautta. Se kasvaa se osuus, mutta me tarvitaan kyllä ydinvoimaa tulevaisuudessa. Sitten kun oli vielä hyvä tämä jatkokysymys, josta pidin kovinkin paljon, että sitten kun se kivihiili rahdataan tänne, niin eikö se sitten kotimaisessa voimalassa pala? Kyllä näin sen kuitenkin sillä tavalla, että kyllä meidän fossiilisten polttoaineiden osalta niin pitää pyrkiä kaikin keinoin siihen, että kyetään käyttämään kotimaisia. Ja tässä on ihan selvä linjaraja, mutta onnittelen hyvästä kysymyksestä. En tiedä, oliko vastaus edes sinne päin. No joo, Lauri on hyvä. Kansainvälisessä luokittelussa ydinvoima katsotaan kotimaiseksi, suomalaisessa luokittelussa ei. Niitä on eri näkemyksiä. Ja tähän vielä sellainen jatko, että onko se turve uusiutuva, niin tämähän on, minulle on kerrottu, että siitä on eduskunnassa äänestetty, ja oliko se sitten niin, että se on melkein mennyt arvalla sitten toiselle puolelle, nimittäin Ruotsissa se tulkitaan toisella tavalla. No joo, nyt on Kurtti vielä. Tuulivoima, niin kuin mä sanoin, niin totta kai meillä puhaltaa lämpöiset suomalaiset tuulet, mutta tämän tuulivoiman rakentamisen osalta niin mä henkilökohtaisesti ja varmaan aika laajasti toivottaisiin kovasti sitten, että kun sitä tuulivoimaa rakennetaan, niin jo siinä rakentamisvaiheessa se kotimaisuusaste olisi muutakin kuin ne rakentajat ja ne henkilöt, siis nämä laitteistot, niin minun käsittääkseni pääsääntöisesti tulee ulkomailta. Kyllä. Mutta tokikin sitten kuntien taloudelle niin kiinteistöverojen ja muiden kautta niin kyllähän sillä sitten merkitystä on. Toki tuulivoimalla on vielä pitkä matka kuljettavana, jotta se nousee prosentti